Ole minulle tämän lupauksesi mukaan armollinen ja laupias. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa, minä kysyn sinulta... Pääsikö kyytiin? Sitten se ei alkoi selittää, että me voitais punkata se huvilalla niin kauan kuin haluttais. Joo, hänellä on virka kaupungissa, mutta hän voisi iltaisin poikkeilla. Kun aikamme udeltiin, niin selvisi, että se oli pappi. Katolinen pappi. Kiitettiin luojamme, että päästiin siitä eroon. Iiris vielä heitti, että himot ne on hiirellä ja paheet papillakin. Minä olen Kuusniemen uusi kirkkoherra. Mä jään tähän. Pitäisikö tää taas sakottaa tuota mieluista liikenteen vaarantamisesta? Antaa olla nyt, jos sitten syksymällä. Kyllä sitä on kohta ihan pakko sakottaa. Ei millään ilkeäs, kun sillä on kaikenlaista ollut. Ei muuta, mutta kun sattuu vielä joku kerta poliiseja paikalle, ne sakottaa kuitenkin. Ja niin siinä kyllä varmasti käy. Se oli upeeta, kiitos. Kiitos. Oi. Minä en huomannutkaan, että minulla on näin viehättävä yleisö. Saako esitellä? Dirk Kant, Ilmari Piiparinen, tämän seurakunnan kanttori Urkuri. Suvi Aaltonen, tämän kunnan kulttuurisihteeri huomisesta alkaen. Tarttiskohan toi viola kananmunia? Ei tarvitse. Meillä on toimitussopimus Biomuna Hakkaraisen kanssa. Hakkaraisen kanalassa ei ole kuule muuta biologista kuin se, että se panee ennen joulua parilta kanalta kaulan poikki kirveellä. Päätä särkeä. Jos mä haen disperiini. Ei auta, se on kroonista. Koska se sun krooninen niin kuin loppuu? Televisiossakin sanottiin, että päänsäryn jatkuessa pitkään pitää kääntyä lääkärin puoleen. Kauanko te olette ollut naimisissa? Liian kauan.